Father, I ask you in the name of Jesus. Isä, pyydän sinua Jeesuksen nimessä. That you will fill my mouth with every word. Että sinä täytät suun jokaisella sanalla. Fill Tarja's mouth with every word. Ja täytät Tarjan suun jokaisella sanalla. Let the anointing of your spirit. Anna henkesi voitelu. Go through this room. Käydä tämän huoneen läpi. Like lightning. Niin kuin salama. And I ask you. Ja pyydän sinua, that you will cut to the very depths of the foundations of our being. Että sinä niin kuin isket ja leikkaat aivan olemuksemme syvimpään ytimeen sinne perustuksiin. That we might know you. Että voisimme tuntea sinut. Because of who you are. Siksi kuka sinä olet. And we give you praise. Ylistämme sinua. And we give you adoration. Ja ihailemme, palvomme sinua. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. If you have your Bibles with you this evening, jos teillä on Raamatut mukana tänä iltana, I'd like you to open up with me to 1 Peter chapter 1. Pyydän, että avaatte Pietarin ensimmäisen kirjeen, ensimmäisen luvun. 1 Peter chapter 1. 1 Pietari 1. And we're going to read from verses 13 through to 17. Ja luemme jakeesta 13 jakeeseen 17. Pyyttäkää sen tähden mielenne kupeet ja olkaa raittiit, ja pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Niin kuin kuuliaisten lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte, vaan sen pyhän mukaan, joka on teidät kutsunut, tulkaa tekin kaikessa vaelluksessanne pyhiksi, sillä kirjoitettu on, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Ja jos te isänänne huudatte avuksi häntä, joka henkilön katsomatta tuomitsee kunkin hänen tekojensa mukaan, niin vaeltakaa pelossa tämä muukalaisuutenne aika. We live in a day and an age where the subject of the fear of the Lord is almost absent in the church. Elämme sellaisessa aikakaudessa, jossa Herran pelko on lähes kokonaan poissa seurakunnasta. Our perspective of knowing God, meidän näkökulmamme Jumalan tuntemisesta, is often understood through Old Testament shadows. Ymmärretään usein Vanhan testamentin varjojen kautta. And yet we are created new in Christ Jesus. Mutta meidät on luotu uudeksi Jeesuksessa Kristuksessa. Rebuilt back into the nature and the character of God. Niin kuin rakennettu ennalleen Jumalan luonteen ja luonnon mukaiseksi. And we carry within us a likeness of the very person of who Jesus is. Ja kannamme sisällämme Jeesuksen kaltaisuutta, sen persoonan, millainen Jeesus oli. And as the children of the Lord Jesus Christ. Ja Herran Jeesuksen Kristuksen lapsina. We live in the midst of a world that doesn't know the difference between right or wrong. Elämme keskellä maailmaa, joka ei tunne eroa oikean ja väärän välillä. Humanistic values have affected Christianity. Humanistiset arvot ovat vaikuttaneet kristillisyyteen. And it has affected society. Ja yhteiskuntaan. It's affected the political realm. Ja poliittiseen alueeseen. It's affected every single angle of human life as we know it today. Ja kaikkiin inhimillisen elämän niin kuin näkökulmiin ja alueisiin, mitä tunnemme. And we're very close to what Paul wrote of in 2 Thessalonians. Ja olemme lähellä sitä aikaa, mistä Paavali kirjoitti toisessa Tessalonikalaiskirjassa. To living in a time of lawlessness. Laittomuuden aikaa. Where every man and woman does what's right in their own eyes. Että missä jokainen mies ja nainen tekee niin kuin hänen omissa silmissään on oikein. And we as Christians should be grateful. Ja meidän kristittynä tulisi olla kiitollisia. Because we have been given a living hope. Koska meille on annettu elävä toivo. We have been born into a living hope. Me olemme syntyneet elävään toivoon. Because of Jesus' death and resurrection. Jeesuksen kuoleman ja ylösnousemuksen tähden. And yet here we find in 1 Peter 1. Ja kuitenkin täällä 1 Pietari 1:ssä löydämme. That we are to gird up the very loins of our mind. Huomaamme, että meidän tulee vyöttää mielemme kupeet. Or to be sober. Ja olla raittiin. We are to hope to the end. Meidän tulee säilyttää toivo loppuun saakka. Because there's grace that's been given unto us. Koska on armo, joka meille on annettu. And then Peter writes in verse 14. Ja sitten Pietari kirjoittaa jakeessa 14. That we are to be obedient children. Että meidän tulee olla kuuliaisia lapsia. Children in the fact that we're made in God's image.
lapsia siinä mielessä, että meidät on luotu Jumalan luonteen mukaisiksi. And because we have his genetics in us. Ja koska meillä on hänen perimänsä meissä. Because we've been born again. Koska me olemme syntyneet uudesti. We are not just the firstborn. Me emme ole vain niin kuin ensi kertaa syntyneet. Every human being has a natural birth. Jokaisella ihmisellä on luonnollinen syntymä. But every human being does not have a spiritual and second birth. Mutta jokaisella ihmisellä ei ole hengellistä, niin kuin toista syntymää. We are part of the church of the second born. Ja me olemme osa sitä uudesti syntyneiden seurakuntaa. Born again. Uudesti syntyneet. And so as obedient children, niin kuin kuuliaiset lapset, we are not to become like the world system. Meidän ei tule mukautua maailman järjestelmän mukaiseksi. But we are to act like those that make pottery. Vaan meidän tulee toimia niin kuin ne, jotka ovat savenvalajia. To fashion ourselves according to God's standards. Mukautua Jumalan niin kuin mittapuiden mukaiseksi. To mold and shape our attitudes. Muovata ja muotoilla niin kuin asenteitamme. To mold and shape our character. Muotoilla ja muovailla luonnettamme. Into a reflection of everything that he is. Heijastukseksi kaikesta siitä, mitä hän on. That means our personalities. Se tarkoittaa myös meidän persoonallisuutta. That means our history. Meidän historiaamme. That means our cultures. Meidän kulttuureitamme. All have to come into submission to the lordship of Jesus. Kaiken tulee tulla Herran Jeesuksen Kristuksen alamaisuuteen. And all must come into the submission of the character of God. Ja kaiken tulee tulla alamaiseksi Jumalan luonteen mukaan. And then he says in verse 15. Sitten hän sanoo jakeessa 15. To be holy as he is holy. Että meidän tulee olla pyhiä niin kuin hän on pyhä. And because of the character and the nature of God that we've been built into. Ja sen Jumalan luonteen ja luonnon tähden, joka meihin on rakennettu sisälle. We have a capacity for holiness. Meillä on se kyky, kapasiteetti pyhyyteen. That's not built on legalistic rules. Sitä ei ole rakennettu lakihenkisten sääntöjen varaan, that is built on the fact, vaan se on rakennettu tosiasialle, that because we've been made in his likeness, että koska meidät on luotu hänen kaltaisuuteensa, and because he is holy, ja koska hän on pyhä, we can be actually who he is, me voimme itse asiassa olla sellainen kuin hän on in his holiness, hänen pyhyydessään. Would you tell two or three people around you? Kerrotko läheoleville ihmisille, the real you is holy. Että todellinen sinä on pyhä. The real. There is a mindset that has dominated Christians for centuries. On semmoinen ajattelumalli, joka on hallinnut ja dominoinut kristillisyydessä vuosisatoja. In that we are second, almost second rate in our behaviors and person. Että olemme tämmöistä kakkosrotua niin kuin käyttäytymiseltämme ja olemukseltamme. Where Christians think that humility means worthlessness. Kun kristityt ajattelevat, että nöyryys tarkoittaa arvottomuutta. And Christians think that holiness means rules and regulations. Ja kristityt ajattelevat, että pyhyys tarkoittaa tämmöisiä säännöksiä ja sääntöjä. When in actuality it's a reflection of the very nature of who he is. Kun se itse asiassa on heijastumaa siitä, kuka hän on, millainen hän on. If we can remove the difficulty, the mentality of difficulty. Jos voimme poistaa tämmöisen vaikeuden mielenlaadun. And realize that in reality we've been made in his likeness. Ja tajuta, että todellisuudessa meidät on luotu, tehty hänen kaltaisuuteensa. Holiness is not nearly as difficult. Pyhyys ei ole silloin ollenkaan niin vaikeaa. He wouldn't say be holy as he is holy if he hadn't given you the equipment to do it. Hän ei sanoisi, että olkaa pyhät niin kuin minä olen pyhä, ellei hän olisi antanut varustusta niin kuin siihen. Tämmöisen voi toteutua. Kerro sille vieruskaverille. He's given you the equipment to be holy. Hän on antanut sinulle varustuksen olla pyhä. He's given you the equipment to be holy. Hän on antanut sinulle varustuksen olla pyhä. And in verse 17, ja jakeessa 17, he says that as we call on the Father, hän sanoo, kun kutsumme isänänne, that is not respective of persons, häntä, joka ei katso henkilöön, and he deals with us according to us our individual works, ja hän tuomitsee meidät kunkin tekojemme mukaan, he says, live your time here on this earth, niin eläkää aikanne täällä maan päällä, with an attitude of godly fear, Jumalan pelon vallassa.
I don't know how many years I've studied the subject of the fear of the Lord. En tiedä kuinka monta vuotta olen opiskellut tätä Herran pelkoaihetta. And it's at least 15. Ainakin 15. I wrestled and wrestled and wrestled olen with this thing. Painiskellut ja painiskellut tämän asian parissa. I could not get a grasp on it. Enkä pysty käsittämään sitä. Because the subject itself is so broad. Koska se itse aihe on niin laaja. And it's so misunderstood in the church. Ja se on niin väärin ymmärretty seurakunnassa. We tell people to fear the Lord. Me kerromme ihmisille, että pelätkää Herraa. But we've given them an Old Testament perspective. Mutta olemme antaneet heille Vanhan testamentin näkökulman. There are six different types of the fear of the Lord in the scriptures. Kirjoituksissa on kuusi erilaista Herran pelkoa. And most Christians do not walk in new creation fear of the Lord. Ja useimmat kristityt eivät vaella uuden luomuksen Herran pelossa. Because the concept that most people have of the fear of the Lord. Koska se käsitys, mikä useimmilla ihmisillä on Herran pelosta. Is built on pictures of being afraid of God of what he might do to you. Rakentuu sille kuvalle, että täytyy olla peloissaan siitä, mitä Jumala saattaisi tehdä sinulle. Ja se on mahdollisimman kaukana totuudesta. Because it has to do with relationship. Koska se liittyy suhteeseen. Go with me to Psalms chapter 34. Mennään psalmiin 32. Psalms chapter 34. 34. And will you look with me here? Ja kun katsotte kanssani tässä. In verse 11. Yeah, in the Finnish one is 12. Joo, suomalaisessa 12, englantilaisessa 11. Tulkaa lapset, kuulkaa minua, Herran pelkoa minä teidät opetan. It says, come you children. Siinä sanotaan, tulkaa lapset. There's an invitation. Se on kutsu. Come. Tulkaa. Come. Tulkaa. Would you tell your neighbor? Kerro vieruskaverillesi. God is giving you an invitation. Will you answer it? Jumala antaa sinulle kutsun. Vastaatko siihen? God is giving you an invitation. Jumala antaa sinulle kutsun. Will you answer it? Vastaatko siihen? It says, come. Siinä sanotaan, tule. And then he says, you children. Tulkaa lapset. We are children of the Most High God. Me olemme korkeimman Jumalan lapsia. We carry within our spiritual lives his genetics. Kannamme hengellisessä olemuksessamme hänen perimäänsä. But then he says, listen to me. Sitten hän sanoo, kuunnelkaa minua. When he speaks about listening to the Lord. Kun hän puhuu Herran kuuntelemisesta. He's not just talking about a casual listening. Hän ei puhu vain tämmöistä satunnaisesta kuuntelemisesta. Listening to the Lord. Vaan Herran kuunteleminen. In this context from the Hebrew. Tässä asiayhteydessä hebreasta katsottuna. It means paying attention with obedience. Se tarkoittaa huomion kiinnittämistä kuuliaisuudessa. Listening to him with the intent of obedience. Hänen kuuntelemistaan siinä aikomuksessa, että aikoo totella. That's powerful. Se on voimallista. So he says, come. Siinä sanotaan siis, tulkaa. I invite you. Minä kutsun teidät. My people that have my genetics. Minun ihmisen, jolla on minun perimäni. Listen so you can obey. Kuunnelkaa, että voitte totella. And he says, and I will teach you. Ja hän sanoo, minä opetan teitä. Now, the word for teach here in the Hebrew. Sana opettaa tässä hebreassa katsottuna. Is a very, very great word. On suurimoinen sana. Because it's not talking about someone that just gets up in front and talks to you. Koska siinä ei sanota, että on vain joku, joka puhuu sinulle. It's a word that is referring to a long stick. Vaan se viittaa pitkään keppiin. It's got a point on the end of it. Jossa on semmoinen joku pallo siinä päässä. And it's the same concept of an ox goad that they would use to poke an ox. Ja se on niinku samanlainen, millä niitä härkiä ajetaan, se keppi. And to get it to go on the right path. Saadakseen ne härät kulkemaan oikeaa polkua. Would you ask your neighbor this question? Kysytkö vieruskaverilta tämän kysymyksen? Has God been poking you? Onko Jumala sinua tökkinyt sellaisella kepillä? That's the picture of the teaching. Se on kuva opettamisesta tässä. Come. Tulkaa. My children that have my genetics.
Minun lapseni, jolla on minun perimäni. Listen. Kuunnelkaa. With the intention of obedience. Aikomuksella totella. And I'll direct you on the path that you should go. Ja minä ohjaan teitä sillä tiellä, jonne teidän tulee mennä. Concerning the subject of the fear of the Lord. Liittyen Herran pelkoon. Now there are many different words that are used for fear in the scriptures. Kirjoituksessa käytetään monta eri sanaa kohdassa pelko. And each one of them has a little bit different twist to it. Ja niitä kaikilla on hiukan eri sävy. And an atmosphere is like tonight. Ja se tämmöinen ilmapiiri niin kuin tänä iltana on. There's one angle of it that's very very important. On yksi kulma, näkökulma, joka on hyvin tärkeä. I want to say to you the definition of the fear of the Lord. Tahdon sanoa teille määritelmän Herran pelosta. That it took me 15 years to put together. Tei 15 vuotta niin kuin saattaa tämän määritelmän yhteen paikalleen. It comes from a combination of the Hebrew and the Greek words. Se tulee hebrean ja kreikan kielen sanojen yhdistelmästä. The fear of the Lord is. Herran pelko on. A conscious, willful honor, awe or respect. Tietoinen, willful honor or respect. Semmoinen niin kuin tahdosta riippuvainen kunnioitus tai kunnioittaminen. For the character and nature of God. Jumalan luonnetta ja luontoa kohtaan. That causes you to restrain your behaviors. Joka aiheuttaa sinua pidättäytymään käyttäytymisessäsi. To avoid harmful consequences. Välttääksesi niin kuin vahingollisia seurauksia. That could break spiritual intimate relationship. Jotka voisivat niin kuin rikkoa läheisen hengellisen suhteen tai yhteyden. Sometimes accompanied with inward trembling. Joskus niin kuin siihen liittyy tämmöistä sisäistä vapinaa. A conscious, willful honor. Tietoinen, tahdosta riippuvainen kunnioittaminen. Awe. Tai. Respect. Kunnioitus. For the character and nature of God. Jumalan luonnetta ja luontoa kohtaan. That causes you to restrain your behaviors. Joka aiheuttaa sinua pidättäytymään käyttäytymisessäsi. To avoid harmful consequences. Välttääksesi vahingollisia seurauksia. That could break spiritual intimate relationship. Jotka voisivat rikkoa hengellisen suhteen, läheisen suhteen. Sometimes accompanied by inward trembling. Jota joskus seuraa sisäinen vapina. This is something we can get a hold of. Se on jotakin, mistä voimme saada otteen. An awe, a respect. Semmoinen pelko, kunnioitus. An honor of God's character for who he is. Jumalan luonteen kunnioittaminen, kuka hän on. That will affect how you behave. Se vaikuttaa siihen, kuinka sinä käyttäydyt. So you'll restrain your behaviors. Niin, että pidättäydyt käyttäytymisessäsi. Because of this. Tämän tähden. You don't want to lose the relationship. Että hän menettää sitä suhdetta. You see, the New Testament believer. Uuden testamentin uskova. Has an advantage that Old Testament people did not have. Heillä on etu, jota ei ollut Vanhan testamentin ajan uskovilla. They're born again and they have the Holy Spirit. He ovat uudesti syntyneet ja heillä on Pyhä Henki. Did it ever occur to you? Tuliko koskaan mieleesi? No one in the Old Testament was born again. Kukaan Vanhan testamentin aikana ei ollut uudesti syntynyt. And if you're born again, get your hand up. Jos olet uudesti syntynyt, niin nosta käsi ylös. All right, would you tell your neighbor this? Kerro vieruskaverillesi tämä. I have something that the people in the Old Testament didn't have. Minulla on jotain, mitä Vanhan testamentin ihmisillä ei ollut. Tietoinen, tahdosta riippuvainen kunnioitus tai kunnioittaminen. For the character and nature of God. Jumalan luonnetta ja luontoa kohtaan, joka aiheuttaa sen, että pidätämme käyttäytymistämme, to avoid harmful consequences, välttääksemme vahingollisia seurauksia, that could break spiritual intimate relationship, jotka voisivat rikkoa läheisen hengellisen suhteen, sometimes accompanied with an inward trembling, johon joskus liittyy tai sitä seuraa semmoinen sisäinen vapina. How many of you can understand that definition? Kuinka moni teistä voi ymmärtää tuon määritelmän? But you see, it's an honor and respect and awe of God's character. Eli se on kunnioitusta, pelkoa Jumalan luonnetta, luontoa kohtaan. And what we have a problem in the church today. Ja se mikä ongelma meillä on seurakunnassa nykyään. Is people don't know God. On, että ihmiset eivät tunne Jumalaa.
They don't know who he is. He eivät tiedä, kuka hän on. They haven't got a clue on the wonderful person God is. Heillä ei ole aavistustakaan siitä, kuinka ihmeellinen Jumala on. We've never tasted of the sweetness of Jesus. Emme ole koskaan maistaneet Jeesuksen suloisuutta. The wonder of his presence. Hänen läsnäolonsa ihmeellisyyttä. We don't have anything to work with. Meillä ei ole niin kuin, mitään, minkä kanssa työskennellä tai mihin verrata. I met Jesus at a very young age. Minä kohtasin Jeesuksen hyvin nuorella iällä. And then, over the years, my relationship began to develop. Ja sitten vuosien kuluessa suhde alkoi kehittyä. But I'll tell you, in this last 4 years, I've gotten to know him in ways I never dreamed possible. Mutta kerron sen, että viimeisen 4 vuoden aikana on ollut sellaista, mikä ei ennen olisi ollut mahdollista. His presence is so sweet. Hänen läsnäolonsa on niin suloinen. I remember one morning in my quiet time. Muistan yhden aamun hiljaisena hetkenäni. I had gotten down on the floor. Olin käynyt alas lattialla. I was just face down worshiping him. Olin niin kuin kasvot maassa palvoen häntä. And something amazing happened. Kun jotakin hämmentävää tapahtui. Jesus walked into the room. Jeesus käveli huoneeseen. I was seeing a vision. Olen nähnyt näyn. And I remember wrapping my arms around his ankles. Muistan, että niin kuin, laitoin käteni hänen nilkkojensa ympäri. Bearing my face in the hem of his garment. Ja niin kuin, kasvoni olivat hänen viittansa liepeissä. And just breathing in his presence. Ja minä hengitin hänen läsnäoloaan. Huh. I didn't want to be with anybody else all day. En tahdo olla kenenkään muun kanssa sen jälkeen. Just the fragrance of his presence that the psalmist talks about. Se hänen läsnäolonsa tuoksu, josta psalmista puhuu. But we don't know him. Mutta emme tunne häntä. So it is the fear of the Lord. Se on siis Herran pelkoa. You know, the definition for Lord. Ja määritelmä Herralle. Comes from the Greek word kurios. Tulee kreikan sanasta kurios. Kyros, joo. And it means controller. Ja se tarkoittaa kontrolloija, hallitsija. Oh my. People panic when they hear that. Ihmiset menevät paniikkiin, kun ne kuulevat sen. You know, we accuse people all the time of being controlling. Me koko ajan syytämme ihmisiä, että he ovat kontrolloivia. Well, Jesus is controller. Jeesus on kontrolloija. But think this. Mutta ajattele tätä. Lord of lords. Herrojen herra. Guess what? Arvaa mitä? It's the same Greek word. Se on sama kreikan sana. Controller of controllers. Kontrolloijien kontrolloija. Now it's not controlling people. Se ei ole, että kontrolloi ihmisiä. It's controlling what the circumstances are so it doesn't destroy you. Elikkä kontrolloi olosuhteita niin, että olosuhteet eivät tuhoa sinua. Would you tell your neighbor this? Kerrotko vieruskaverillesi tämän? You need to take charge of the circumstances in your life. Sinun tulee käyttää hyväksesi olosuhteet elämässäsi. Today, a control that's based on your willfulness. Mutta, is it a control based on willfulness? Mutta onko se kontrolli, perustuuko se sinun tahtoosi? No, it's submitted to him. Ei vaan, se on alisteinen hänelle. What do you want me to do, Jesus? Mitä sinä haluat minun tekevän, Jeesus? How can we kick the enemy's head in? Kuinka me voimme potkaista vihollisen päätä? And drive him out of my life. Ja ajaa hänet ulos elämästäni. Control. Kontrolli. The fear of the Lord. Herran pelko. One of the reasons we have such difficulty with respect in human relationships. Yksi syy, miksi meillä on niin vaikea kunnioittaa ihmissuhteita. Is because we've never developed it with the Lord. On, koska emme ole kehittäneet Herran kanssa. You'll find that the more that you grow in love with Jesus, huomaat, että mitä enemmän kasvat rakkaudessa Herran kanssa, Jeesuksen the more kanssa, that you'll be able to deal with your relationships with people. Sitä enemmän voit käsitellä ihmissuhteita. So come. Elikkä tule. Let me teach you the fear. Anna minun opettaa sinulle Herran pelkoa. Okay, let's look in Deuteronomy. Katsotaan 5. Mooseksen kirjaa. Deuteronomy chapter 5. 5. Mooseksen kirja, 5. luku. The cry of the heart of God. Jumalan sydämen huuto. He's saying he's looking for this kind of heart. On, että hän etsii tämän kaltaisia sydämiä.
Deuteronomy chapter 5. 5. Mooseksen kirja 5. And in verse 29. Ja jae 29. Deuteronomy 5 verse 29. 5. Mooses 5, 29. Jospa heillä olisi sellainen sydän, että he alati pelkäisivät minua ja noudattaisivat kaikkia minun käskyjäni, niin että he ja heidän lapsensa menestyisivät iankaikkisesti. Oh, that they would have a heart in them. Oi, että heillä olisi sellainen sydän. That's the heart of God crying out. Se on Jumalan sydän, joka huutaa. Oh, that they would have a heart in them. Oi, että heillä olisi sellainen sydän. That they would fear me. Että he pelkäisivät minua. Oh, that they would have a heart in them. Oi, kun heillä olisi sellainen sydän. That they would fear me. Että he pelkäisivät minua. And I believe God's crying that out over our generations. Uskon, että Jumala huutaa sitä myös meidän sukupolvenamme. Would you ask your neighbor? Kysytkö vieruskaveriltasi? Do you have a heart in you to fear the Lord? Onko sinussa sydän pelätä Herraa? Do you have a heart in you to fear the Lord? Do we have a heart in us to fear the Lord? Onko meissä sydän, joka pelkää Herraa? You see, if you're made as his child, jos sinut on luotu hänen lapsekseen, you have his genetics, tai tehty, ja sinulla on hänen perimänsä, then you even respect how he's made you to be. Ja silloin sinä kunnioitat respect how he's made you to be. Joo, silloin sinä kunnioitat myös sitä, millaiseksi hän on sinut tehnyt. So that means you can't put yourself down and say that you're worthless. Elikkä et voi painaa itseäsi alas ja sanoa, että olet arvoton. Because by not respecting how he's made you, koska nyt kun kunnioitat sitä, millaiseksi hän on sinut tehnyt, you dishonor him. Sinä muuten olet epäkunnioittava häntä kohtaan, epäkunnioitat häntä, niin kuin halveksit häntä. Oh, that they would have a heart in them. Voi, jos heillä olisi sellainen sydän. How do we get a heart that is toward him in the fear of the Lord? Kuinka saamme sellaisen sydämen, joka on häntä kohti niin kuin Herran pelossa? There's lots of different ways the Bible says the fear of the Lord is taught. Raamatussa sanotaan, että monella eri tavalla voidaan oppia Herran pelkoa. But one that is hardly ever understood. Mutta yksi, jota ei juuri koskaan ymmärretä. Is that the generations are to teach each generation. On se, että kunkin sukupolven tulisi opettaa toista sukupolvea. And if each generation does not teach the next generation. Ja jos kukin sukupolvi ei opeta seuraavaa sukupolvea. In that active lifestyle. Aktiivisella elämän tavalla. Not just instruction and rules and regulations. Ei ainoastaan rakenteina ja sääntöinä ja määräyksinä. But in demonstrating that intimate relationship with God. Vaan osoittamalla sen läheisen Jumalan suhteen. Restraining behavior. Pidättäen käytöstään. So you don't do anything to damage your relationship with him. Että me tekisi mitään, joka vahingoittaa suhdettamme häneen. Then if we don't teach it, jos emme opeta sitä, lawlessness results. On tuloksena laittomuus. Each generation has responsibility. Kullakin sukupolvella on vastuu. Look with me in Deuteronomy 4. Katsotaan 5. Mooseksen kirjaa lukua 4. Deuteronomy chapter 4. 5. Mooseksen kirja luku 4. And let's look at verses 9-12. Ja katsotaan jakeita 9-12. Ole vain varuillasi ja ota itsestäsi tarkka vaari, ettet unhota, mitä omin silmin olet nähnyt, ja ettei se lähde sinun sydämestäsi koko elinaikanasi, vaan että ilmoitat sen lapsillesi ja lastesi lapsille, mitä tapahtui sinä päivänä, jona seisoit Herran sinun Jumalasi edessä Horebilla, kun Herra sanoi minulle, kokoa kansani, minä julistan heille sanani, että he oppisivat pelkäämään minua niin kauan kuin elävät maan päällä ja opettaisivat lapsensakin siihen. Ja te astuitte esille ja jäitte seisomaan vuoren juurelle, ja vuori paloi tulena, joka loimusi sisimpään taivaaseen asti pimeyden ja synkkien pilvien keskellä. Ja Herra puhui teille tulen keskeltä. Sanat te kuulitte, mutta ette nähneet hänen muotoansa, kuulitte vain äänen. Each generation is to teach the other generations. Kunkin sukupolven tulisi opettaa toista sukupolvea. Look here. Katsokaa tässä. And see this here in verse 8. Ja katsokaa. I'm sorry, verse 9. Jakeessa 9. It says at the end of the verse.
oikein lopussa sanotaan, teach these things to your children. Että ilmoitat, opetat näitä lapsillesi. Look in verse 10. Ja jakeessa 10 katsotaan. And he says, gather the people together. Että kokoa kansa yhteen. I'll make them hear my words. Ja minä saan heidät kuulemaan minun sanani. That they will learn to fear me. Että he oppisivat pelkäämään minua. And that they may teach, that they may teach their children. Että he opettaisivat myös lapsensakin. Did you ever see this? Oletko huomannut tämän? Each generation is to teach the next generation. Sukupolvi, heidän tulisi opettaa seuraava sukupolvi. The teaching is again a lifestyle. Opettaminenkin on jälleen elämäntapa. Helping to direct a path. Kuinka ohjata polkua. Helping to get people on a pathway that walks in that reverence. Kuinka saada ihmiset polulle, jotka vaeltavat siinä pelossa, kunnioituksessa. To teach that kind of respect. Opettaa sellaista kunnioitusta. To love him in such a way you don't want to do anything to damage that. Rakastaa häntä sillä tavalla, että et halua tehdä mitään, joka vahingoittaisi sitä. We're living in a time where generations are not teaching generations. Elämme ajassa, jossa sukupolvet eivät opeta sukupolvia. There's a name that's given to two generations right now living in the earth. On nimi, joka on annettu kahdelle sukupolvelle, jotka elävät nyt maan päällä. And one of them, I realize, is an American name. Toinen niistä on amerikkalainen nimi. It's called baby boomers. Ne on semmoiset vauvabuumilaiset. And it refers to those that were born after World War II. Ja se viittaa sellaisiin, jotka ovat syntyneet toisen maailmansodan jälkeen. And they have certain value systems. Ja heillä on tietty arvojärjestelmä. There's another generation that's called Generation X. Ja on toinen sukupolvi, jota kutsutaan sukupolvi X:ksi. But there's another generation. Mutta on vielä toinen sukupolvi. Of people between the ages of 6 year old. Ihmisiä, johon kuuluu ihmisiä, jotka ovat 6 vuodesta. To about 25 years old. Noin 25-vuotiaaksi. Of course it will depend on what nation you're in, but that's the general average. Riippuen mihin kansallisuuteen kuulut, mutta keskimäärin nämä iät. And this generation is called the Echo Boomer. Ja tätä sukupolvea kutsutaan sitten tämmöiseksi itse-boomilaiseksi. Now, why is that so? Miksi on niin? There is a generation of young people that are being born right now. On sukupolvi nuoria ihmisiä, jotka syntyvät näinä aikoina juuri. And they actually are going to take on the value systems of the young people born in the latter 1940s and in the 50s. Ja ne ovat nuoria, jotka syntyvät ja omaksuvat sen arvojärjestelmän, joka oli ihmisille, jotka ovat syntyneet 40-50-luvuilla. That means two things. Se tarkoittaa kahta asiaa. We're going to see another Jesus movement. Tulemme näkemään uuden Jeesus-liikkeen. But we're also going to see all sorts of other things come in. Mutta näin myös monien muidenlaisten asioiden tulevan mukaan kuvaan. If we don't start teaching the fear of the Lord to these younger ones, jos emme ala opettaa Herran pelkoa näille nuorille, we're going to see occultism and Satanism go so become so strong. Tulemme näkemään okkultismin ja saatanismin nousevan niin vahvaksi, that we may lose a whole generation. Että voimme menettää kokonaisen sukupolven. The scriptures indicate that whole generations can become possessed. Raamatussa kirjoituksessa osoitetaan, että kokonaiset sukupolvet voivat tulla niin kuin omistetuiksi. We have to teach the fear of the Lord. Meidän tulee opettaa Herran pelkoa. We have to. Meidän täytyy. But what happens if we don't know how to do that? Mutta mitä tapahtuu, jos emme tiedä kuinka tehdä se? What if we've not even lived that in our own lives? Mitä jos emme elä sitä elämässämme? Then there has to come a place of awareness of who God is. Täytyy tulla tietoisuus siitä, kuka Jumala on. There will have to rise up spiritual leaders. Tulee nousta hengellisiä johtajia. Men and women of God, Jumalan miehiä ja naisia. Who live that intimate relationship with Jesus in front of people. Jotka elävät tässä läheisessä suhteessa Jeesukseen ihmisten edessä. You see, the fear of man is a trap. Ihmisen pelko on ansa. It causes you to do everything based on how people have their opinion. Joka aiheuttaa, että toimit sen perusteella, mikä on ihmisten mielipiteiden mukaista. Thousands and thousands of Christians are bound by this. Tuhannet ja jälleen tuhannet kristityt ovat tämän sitomia. The fear of the Lord.
Herran pelko. Develops a lifestyle. Kehittyy elämäntavaksi. And that all you care about is obeying God. Niin että siinä ainoa mistä välität on se, että sinä tottelet Jumalaa. And people's opinions don't matter. Ja ihmisten mielipiteillä ei ole merkitystä. You see, that's where lordship comes in. Siinä herraus tulee kuvan mukaan. You just want what pleases him. Välität siitä, mikä häntä miellyttää. To fear and respect him. Pelko ja hänen kunnioittamisensa. To know that God is good. Tietäkää, että Jumala on hyvä. God is loving. Jumala on rakastava. God is kind. Jumala on kiltti. God is rock solid faithful. Jumala on täysin luotettavan uskollinen. God is gentle. Jumala on lempeä. God is merciful. Jumala on laupias. And to be able to taste of each one of those truths in your daily life. Ja voidaksesi maistaa tästä kaikesta jokapäiväisessä elämässäsi. To have a holy respect to him. Niin kunnioittakaamme häntä. Whole generations have to be taught. Kokonaisia sukupolvia tulee opettaa. I'm of the opinion that we have gotten so far away from what biblical truth is. Minun mielipiteeni mukaan olemme joutuneet niin kauaksi raamatullisesta totuudesta. The nowadays in many places if you teach biblical truth. Että monissa paikoissa nykyään jos opetat raamatullisia totuuksia. They accuse you of heresy. He syyttävät sinua niinku vääräoppiseksi. Because we've gotten so far away from what the Bible has to say. Koska olemme joutuneet niin kauas siitä mitä Raamattu sanoo. And I've had many people say to me. Ja monet ihmiset ovat sanoneet minulle. Tamara? Tamara. You use biblical vocabulary for your life. Sinä käytät raamatullista sanastoa elämäsi suhteen. And that's what I've tried to build my life on. No, sille olen koettanut elämäni rakentaa. But do you know how hard it is to find people that can talk that way? Mutta tiedätkö, kuinka vaikea on löytää ihmisiä, jotka pystyvät puhumaan sillä tavalla? We're more concerned about what's happening around us rather than what he's saying. Olemme enemmän huolissamme siitä, mitä ympärillämme tapahtuu, kuin että mitä hän sanoo. You know, I shared some of my testimony the other day. Olen jakanut todistukseni tässä aikaisempana päivänä. How that after I started traveling, my family pretty well disowned me. Sen, että kun aloin matkustella, niin perheeni ei kunnioittanut minua siitä. It was a very painful time. Ja se oli hyvin kivuliasta aikaa. But I knew I either had to obey God. Mut tiesin, että minun joko täytyi totella Jumalaa. And fear the Lord. Ja peljätä Herraa. Or fear man and disobey. Tai peljätä ihmistä ja olla tottelematon. Shortly after I started my quiet times, almost 4 years ago. Vähän aikaa sen jälkeen, kun aloitin nämä hiljaiset hetkeni noin 4 vuotta sitten. God spoke to me and said, I'm giving you a ministry to your family. Jumala sanoi minulle, että annan sinulle palvelustehtävän kodissasi, perheessäsi. And in this last 3 years, ja näiden 3 viimeisen vuoden aikana, I've watched a miracle. Olen katsonut ihmettä. My mother was diagnosed with cancer sick a year and a half ago. Äitini oli kuolemaisillaan syöpään 1.5 vuotta sitten. The doctor said she had 6 months to live. Lääkärit sanoivat, että hänellä on 1.5 vuotta elinaikaa. She made a decision. Hän teki päätöksen. She wasn't going to believe the doctors. Hän ei aio uskoa lääkäreitä. She was going to start trusting God. Vaan sen sijaan luottaa Jumalaan. My mother's coming to my house this Christmas. Minun äitini on tulossa tänä jouluna minun kotiini. Did you hear what I said? Kuulitteko mitä sanoin? They said she was to be dead. He sanoivat, että hänen tulisi olla kuollut noin vuosi sitten. They don't know what to do. He eivät tiedä mitä tehdä. Because there's just no cancer there. Koska ei ole enää syöpää jäljellä. They can't figure it out. Eivätkä he pysty käsittämään sitä. And one doctor said, "Well, you're in remission." Ja yksi lääkäri sanoi, että olet jo taantumatilassa. And my mom says, "Well, I know you have to tell me that legally." Ja tämä äitini sanoi, että sinun täytyy laillisesti minulle kertoa. But you just don't know that I'm healed. Mutta sinä et tiedä, että minä olen parantunut. And they call her a walking miracle. Ja he kutsuvat häntä käveleväksi ihmeeksi. She did not understand me 20 some years ago when I first started traveling.
Äitini ei ymmärtänyt minua, kun minä vähän yli 20 vuotta sitten aloin matkustella. Now she's one of my closest friends. Nyt hän on yksi läheisimpiä ystäviä. And she wants to start traveling with me this next year. Hän haluaa alkaa matkustamaan minun kanssani ensi vuonna. My little brother, who I hardly ever heard anything from. Minun pikkuveljeni, josta tuskin koskaan kuulin mitään. Gone through a very difficult time in his life. Joka on käynyt hyvin vaikeita aikoja läpi elämässään. I maybe talked to him maybe 11 times in 20 some years. Olen ehkä puhunut noin 11 kertaa hänen kanssaan yli 20 vuoteen. My little brother moved in with my husband and I a year ago. Ja mutta pikkuveljeni muutti minun taloni asumaan noin vuosi sitten. With my husband and I. Joo, niin kuin joo, minun ja mieheni kanssa asumaan meidän talomme. We had quite a time. Meillä oli melkoista aikaa. Well, this last July. Nyt viime heinäkuussa. He was the chef for my school. Hänestä tuli kouluni niin kuin johtaja. Chef. Anteeksi, sen koulun kokki. Joo. He took care of all of the food. Hän pitää huolta siis koko siitä ruokataloudesta. And I had given him a Bible a year ago. Ja olin antanut hänen Raamatun vuosi sitten. And one day I happened to look into his bedroom. Ja eräänä päivänä satuin katsomaan hänen makuuhuoneeseensa. And right beside his bed. Ja juuri hänen vuotensa vieressä. Was the Bible that I had given him. Oli se Raamattu, jonka olin antanut hänelle. The pages were all turned and worn, and he's read it many, many times. Sivuja oli selvästi selälty ja käännetty, ja hän oli lukenut sitä monta, monta kertaa. He just doesn't know yet God's gonna get him. Hän ei tiennyt, että Jumala vielä nappaa hänet. As far as for a ministry calling. Oikein tämmöisen palvelustyöhön. So now we're praying my sister in. That's the next one. Nyt se siskoni on seuraava rukouksen kohde. But you see, it's got to do with a reverence for God that opens the door. Eli Jumalan pelko avaa oven. And teaching the generations. Ja sukupolvien opettaminen. Now there's different types of the fear of the Lord. On erilaisia Jumalan pelkoja. Right, would you go with me to Genesis? Mennään ensimmäiseen Mooseksen kirjaan. Genesis chapter 1. Ensimmäiseen lukuun. I'm sorry, Genesis chapter 3. Genesis 3. Anteeksi, lukuun 3. This is the account of Adam and Eve. Tässä on kertomus Aatamista ja Eevasta. And what they took of the tree of the knowledge of good and evil. Ja kuinka he söivät hyvän ja pahan tiedon puusta. Before they had eaten of the tree. Ennen kuin he söivät siitä puusta. And before the fall. Ja ennen syntin lankeemusta. They had walked with God in an intimate fashion. He olivat vaeltaneet läheisessä Jumalan yhteydessä. There was a closeness with it. Siinä oli läheisyys. Can you imagine an environment in which there's no sin? Voitko kuvitella ympäristö, jossa ei ole syntiä? There's no sickness. Ei sairautta. There's no relationship trouble. Ei suhdeongelmia. There's no conflicts of fear. Ei mitään pelkoa tai ristiriitoja. There's no worthlessness. Ei arvottomuutta. How many of you'd like to live in that kind of an atmosphere? Kuinka moni haluaisi elää semmoisessa ilmapiirissä? Well, that is what the potential is in the new birth. Se potentiaali, mahdollisuus on uudesti syntymässä. But that's the kind of environment they lived in. Sellaisessa ympäristössä he elivät. And yet after the fall of the, after they took of the tree of the knowledge of good and evil. Ja kuitenkin syntiinlankemuksen jälkeen, sen jälkeen kun he olivat syöneet hyvän ja pahan tiedon puusta. In verse 7 through 10. Jakeet 7-10. Silloin aukenivat heidän molempien silmät ja he huomasivat olevansa alasti ja he sitoivat yhteen viikunapuun lehtiä ja tekivät itselleen vyöverhot. Ja he kuulivat kuinka Herra Jumala käyskenteli paratiisissa illan viileydessä. Ja mies vaimoineen lymyisi Herran Jumalan kasvojen edestä paratiisin puiden sekaan. Mutta Herra Jumala huusi miestä ja sanoi hänelle, missä olet? Hän vastasi, minä kuulin sinun askeleesi paratiisissa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti ja sen tähden minä lymyisin. This is the first example of the subject of the fear of the Lord. Tämä on ensimmäinen esimerkki Herran pelosta. But it's not the type of the fear of the Lord we are to have. Mutta se ei ole sen tyyppinen Herran pelko, joka meillä tulisi olla. That's the fallen man's fear of the Lord. Se on langenneen ihmisen Herran pelko. As soon as Adam heard God's voice. Niin pian kuin Aatami kuuli Herran äänen. He was familiar with God's voice. Hän tunsi Jumalan äänen. He hid. Hän kätkeytyi. Because he was afraid. Koska hän pelkäsi. Afraid of what? Pelkäsi mitä? That the sin would be made known.
että hänen syntinsä tulisi julki. You got to understand, Adam and Eve went through huge change. Täytyy ymmärtää, Aatam ja Eeva kävivät valtavan muutoksen läpi. In the fall, they took on Satan's nature. Syntiin lankemuksessa he ottivat päälleen saatanan luonnon. In the fall, their relationship was broken with God. Syntiin lankemuksessa heidän yhteytensä Jumalaan katkesi. And instead of welcoming him, ja sen sijaan, että he olisivat toivottaneet hänet tervetulleeksi, they wanted to run. He halusivat juosta pakoon. Because of judgment. Tuomion tähden. The unsaved person has that kind of fear. Pelastumattomilla ihmisillä on tällainen pelko. That's not the type of the fear the Lord were to have. Sellaista Herran pelkoa ei meillä tulisi olla. Because you see, a Christian's fear of the Lord. Koska tiedättehän kristittyjen Herran pelko. Is not running from God. Ei ole poispäin Jumalasta juoksemista. But it's saying you've got to run to him. Vaan häntä kohti juoksemista. Because he's the only one that can help you. Koska hän on ainoa, joka voi auttaa sinua. He's the only one that can change things. Hän on ainoa, joka voi muuttaa asioita. And it's Daddy. Hän on isi. I want to get rid of the things that are bothering me. Haluan päästä eroon asioista, jotka vaivaavat minua. Because they're not according to who you've made me to be. Koska ne eivät ole sen mukaisia, millaiseksi sinä olet minut tehnyt. So when things surface. Eli kun asioita tulee pintaan. When circumstances come in your life. Kun tulee olosuhteita elämääsi. And you might sin or deal with difficult things. Ja joko teet syntiä tai käsittelet vaikeita asioita. Don't try to manage it yourself. Älä yritä selvitä itse. Run to him. Vaan juokse hänen luokseen. How do you want me to deal with this God? Kuinka sinä haluat, että käsittelen tämän Jumalan? This is not according to your character. Tämä ei ole sinun luonteesi mukaista. And you will find that victory will come so much more quickly. Ja huomaatte, että voitto tulee niin paljon nopeammin. But you see, we don't know him. Mutta emme tunne häntä. So we run away from him. Niin pakenemme häntä. That's the first type of the fear of the Lord the Bible talked about. Se on se ensimmäinen Jumalan pelko, jollaisesta Raamattu puhuu. Go with me to Hebrews chapter 12. Mennään hebrealaiskirjan 12. And lukuun. We're going to look at verse 28 and 29. Ja jakeita 28-29. Hebrews chapter 12 verses 28 and 29. Hebrealaiskirja 12 jakeet 28-29. Sen tähden, koska me saamme valtakunnan, joka ei järky, olkaamme kiitolliset ja siten palvelkaamme Jumalaa hänelle mielihyväksi, pyhällä arkuudella ja pelolla, sillä meidän Jumalamme on kuluttavainen tuli. How we serve Jesus is to be done through the fear of the Lord. Se, miten meidän tulee palvella Jeesusta, on Herran pelon kautta. So that we don't do things out of our strength, but we do it out of His. Että me tee asioita omasta voimastamme, vaan hänen voimastaan käsin. That we don't want to do anything to damage the relationship. Että me haluat tehdä mitään, mikä vahingoittaisi sitä suhdetta. And lots of people, when they see you, our God is a consuming fire. Ja monet ihmiset, kun he näkevät, että Jumala on kuluttavainen tuli. They go into panic. He menevät paniikkiin. But if you don't understand the context of the verse. Jos et ymmärrä kuitenkaan tätä jakeen asiayhteyttä. Which comes from originally from Deuteronomy 4. Joka alun perin juontuu 5. Mooseksen kirjan 4. luvusta. You don't catch the whole point. Niin silloin et saa oikein ymmärrystä sitä koko asiasta. In Deuteronomy 4 it said our God is a jealous God. Siellä 5. Mooses 4. sanotaan, että meidän Jumalamme on mustasukkainen Jumala. He is a consuming fire. Hän on kuluttavainen tuli. To the Jewish mind, this is what this meant. Juutalaiselle mielelle se tarkoittaa tätä. Pirjo, stand up for a second. Pirjo, nouse hetkeksi ylös. When God says, kun Jumala he's sanoo, jealous, hän on mustasukkainen. And when he says he's a consuming fire, ja kun hän sanoo, että hän on kuluttavainen tuli, it literally means this. Se tarkoittaa kirjaimellisesti tätä. He doesn't want anything to stand between him and you. Hän ei halua, että mitään on minun ja sinun välissä. Oh! You see, the consuming fire is he wants to burn up anything that's between you and him. Kuluttavainen tuli polttaa ja kuluttaa kaiken, mitä on minun ja sinun, Jumalan ja minun välissä. And it's the most intense, affectionate, emotional love. Se on kaikkein intensiivisin, hellin ja voimakkain rakkaus. That's what he's wanting with us. Sitä hän haluaa kanssamme. Isn't this amazing? Eikö ole ihmeellistä? Our God's a consuming fire.
Meidän Jumalamme on kuluttavainen tuli. He wants to burn up anything that's holding his relationship back with you. Hän haluaa polttaa kaiken, joka pidättää suhdetta hänen kanssaan, meidän ja hänen välillään. The word for fear in Deuteronomy 12:28 or in Hebrews 12:28. Ja Herran pelko sana Hebrealais 12:28. Is the Greek word eulabia. On kreikan sana eulabia. And it means this. Ja se tarkoittaa tätä. A fear that causes you to restrain your behaviors. Pelko, joka saa sinut pidättämään käytöstäsi. To avoid the loss. Välttääksesi menetystä. Of something valuable. Jonkin arvokkaan menetystä. Wow. Wow. So our words. Eli meidän sanamme. Our actions. Meidän toimemme. How we deal with people. Kuinka kohtelemme ihmisiä. We restrain those things so we don't lose that intimate fellowship. Pidättäydymme noissa asioissa, että me menettäisi läheistä suhdettamme. He's an amazing God. Hän on ihmeellinen Jumala. A number of years ago. Useita vuosia sitten. My husband and I had just come home from a long ministry tour. Mieheni ja minä olemme tulleet pitkältä palvelumatkalta kotiin. And it was snowing. Oli satoi lunta. We had about a meter of snow that night. Saimme noin metrin lunta sinä yönä. It was a bad storm. Se oli tosi paha myrsky. So we decided that we were going to build a fire in the fireplace. Ja päätimme sitten sytyttää tulen takkaan. Make hot chocolate. Ja valmistaa kaakaota. Pop some popcorn. Ja tehdä vähän popcornia. And I know I'm making you all hungry. No niin, nyt tulette nälkäisiksi. And my secretary and my husband and I would play a game called Scrabble. Ja sitten sihteerini mieheni ja minä pelasimme peliä, jonka nimi on Scrabble. Have any of you ever played Scrabble? Onko kukaan teistä pelannut tätä Scrabble-nimistä peliä? A few of you, okay. Muutama teistä, okay. It's a word game. Se on sanapeli. And you are given little tiles with letters on them. Ja sinulle annetaan pieniä semmoisia pahvinpalasia, joissa on kirjaimia. And each letter is worth points. Ja jokainen kirjaimen on pisteen arvo, niin kuin pisteen arvoisia. There are three letters. On kolme kirjainta. That are worth 10 points. Jotka ovat 10 pisteen arvoisia. And if you know how to play them right. Ja jos et tiedä kuinka pelata ne oikein. And you put them on the right place on the game board. Jos laitat ne oikeaan paikkaan sillä pelilaudalla. You can make 30 points just with that letter. Voit saada jopa 30 pistettä vain sillä yhdellä kirjaimella. And then if you place the word right. Ja jos saat sen sanan oikein. You can actually get 60 to 90 points. Voit saada jopa 60 tai jopa 90 pistettä. Well, I know how to do that. Minä tiedän kuinka tehdä so sen. I like to win in Scrabble. Eli minä pidän voittamisesta siinä Scrabble-pelissä. Is there anyone that's competitive here in this room? Olisiko jotain mahdollisia kilpailijoita siihen täällä huoneessa? No one can relate, can you? Kukaan ei pärjää. I like to win. Minä pidän voittamisesta. So we've gotten this game board out. We're going to play. Otimme tämän pelilaudan esiin ja aiomme pelata sitä. And we were each to take 7 letters. Jokaisen meidän tuli ottaa 7 kirjainta. And I'm planning in my heart my victory already. Ja minä jo sydämessäni suunnittelen voittoani. Well, my husband takes his 7 letters. No niin, minun mieheni ottaa ne 7 kirjaintaan. My secretary took her 7 letters. Ja sihteerini otti hänen 7 kirjaintaan. And I take mine. Ja minä otan omani. And I pull out my last letter. Ja vedän viimeisen kirjaimeni. And I had 4 letters that were worth 1 point each. Ja minulla oli 4 kirjainta, jotka oli 1 pisteen arvoisia. You do not win that game with 4 1-point letters. Sitä peliä ei voiteta 4 1 pisteen kirjaimella. And I'm sitting there saying, this is awful. Ja minä istun ja ajattelin, että tämä on kauheaa. Well, I happened to look to where the bag of letters was. Satuin katsomaan sitten sitä pakkaa, missä ne kirjaimet olivat. And it had tipped. Ja sitten ne kaatui, pussi kaatui. And a letter had fallen out and was facing me. Ja yksi kirja oli tippunut ulos ja oli minua päin. And it was this 10-point letter. Ja se oli se 10 pisteen kirjain. I looked at the letter. Minä katsoin sitä kirjainta. And I looked at my letters.
Ja katsoin omia kirjaimiani. I looked at my husband. Ja katsoin miestäni. He's looking at his letters. Hän katsoo kirjaimiaan. I looked at my secretary. Ja katsoin sihteeriäni. She's looking at her letters. Hän katsoo omia kirjaimiaan. I looked at my letters. Ja katsoin omiani. I looked at that letter. Ja katsoin sitä palasta siinä. I looked at my husband. Katsoin miestäni. I looked at my secretary. Ja sihteeriäni. I looked at my letters. Ja omia kirjaimiani. I looked at that letter. Ja sitä kirjainta siinä vieressä. My life went before my eyes. Elämäni meni silmieni editse. Because the 3 weeks before this, koska 3 viikkoa ennen tätä, I'd had the most amazing times with God. Minulla oli ollut mitä ihanimpia aikoja Jumalan kanssa. And I knew if I took that little letter, ja tiesin, että jos otan sen pienen kirjaimen, I would probably win. Minä varmaan voittaisin. But I would lose that close fellowship. Mutta menettäisin sen läheisen yhteyden. Now that doesn't mean God stops loving me. Se ei tarkoita sitä, että Jumala lakkaisi rakastamasta He minua. Never stops loving me. Hän ei koskaan lakkaa rakastamasta But minua. I have put a hindrance in the way. Mutta minä olisin laittanut esteen siihen väliin. So I looked at the letter. Minä katsoin siis sitä kirjainta. I looked at my husband. Ja miestäni. I looked at our secretary. Ja sitten sihteeriäni. Somehow. Jotenkin. The letter ended up on my board. Se kirjain joutui siihen minun lautaani. Oh, don't look at me in that tone of voice. Älkää katsoko minua tuolla lailla. So we played. Niin me pelasimme. I won. Minä voitin. And I felt awful. Ja minulla oli kamala olo. And I reasoned inside myself. Ja järkeilin mielessäni. Well, if I tell my secretary, she won't respect me. Jos minä kerron sihteerille, niin hän ei kunnioita minua. Because I need to be a leader. Koska minun tulee olla johtaja. And I knew if she found out I'd stole the letter. Ja tiesin, että jos kävisi ilmi, jos hän saisi tietää, että minä olin varastanut sen kirjaimen. She would not be very happy. Hän ei olisi oikein because tyytyväinen. She was just as competitive as I was. Koska hän oli yhtä kilpailuhenkinen kuin minä. That night I was so miserable. Sinä iltana mulla oli tosi kurja olo. I couldn't sleep. En pystynyt nukkumaan. Every time I closed my eyes, I saw that letter. Joka kerta kun suljin silmäni, näin sen kirjaimen. And I was absolutely miserable. Ja olin tosi kurjassa jamassa. Well, 2 days passed. No 2 päivää kului. Conviction tends to lessen the more your heart hardens. Vakaumus yleensä vähenee sitä enemmän, mitä sydämesi kovettuu. Synnintunto vähenee sitä enemmän, mitä enemmän sydämesi kovettuu. And the next day we left to go for a ministry tour. Seuraavana päivänä lähdimme sitten jälleen palvelusmatkalle. I was going to speak. Minun piti puhua siellä. We were in the service of the church. Olimme seurakunnan siellä Pastor was leading kokouksessa ja pastori johti ylistystä. He was leading praise and worship. Ylistystä ja palvontaa. And I was standing there during the praise and worship and the presence of God came into that place. Ja ylistyksen palvonnan kestäessä Jumalan läsnäolo tuli siihen paikkaan. Very similar to tonight. Hyvin samankaltainen kuin tänä iltana. And I stood there. Ja seisoin siinä. Very aware that my life was not right with God. Hyvin tietoisena siitä, että minun elämäni ei ollut oikeassa suhteessa Jumalaan. I felt like he was looking right straight through me. Koin, että hän katsoi suoraan lävitseni. I wanted to crawl underneath the pew. Halusin ryömiä penkin alle. Because all I could see when I'd lift my hands is that letter. Koska kaikki mitä näin kun nostin käteni oli se kirjain. I was just miserable. Se oli kauheaa. Well, I get up to preach. No sitten nousin saarnaamaan. And you know what God did? Tiedättekö mitä Jumala teki? He was so good, he poured his spirit out in power on the whole group. Hän oli niin hyvä, että hän vuorotti henkensä voimakkaasti koko ryhmän ylle. And that made me feel even worse. Ja se sai minut tuntemaan oloni vielä kurjemmaksi. Have you ever been really, really bad and God's really, really good? Oletteko koskaan tosi ilkeitä, Jumala ollut tosi hyvä? I was miserable. Mä olin tosi kurjassa jamassa. So we went back to the house after the meeting. Niin menimme takaisin kotiin kokouksen jälkeen. And I tossed and turned and tossed and turned all night. Ja minä kääntyin levottomana vuoteessani koko yön. All I could see was that letter. Kaikki mitä saatoin nähdä oli se kirjain. So I decided I was going to repent. Niin päätin tehdä parannuksen.
And my husband and I were getting ready for church. I had to go preach. Ja mieheni ja minä valmistauduimme menemään seurakuntaan. Minun piti saarnata siellä. I said I need to confess. Sanoin, että minun täytyy tunnustaa. I said, you remember the Scrabble game I won the other night? Muistatko sen Scrabble-pelin, minkä voitin tässä joku ilta sitten? My husband looks at me. Mieheni katsoo minua. Yeah. Joo. Well, I stole the letter and I'm sorry and will you forgive me? Minä varastin sitä kirjaimen ja olen pahoillani ja voitko antaa minulle anteeksi? He said, well, yeah, I'll forgive you. Hän sanoi, joo, annan anteeksi. But I hadn't told my secretary yet. Mutta en ollut kertonut vielä sihteerilleni. And she was with us on that trip. Ja hän oli meidän mukanamme tuolla matkalla. So we went to the church that Sunday morning to preach. Menin sitten sinä aamuna seurakuntaan saarnaamaan sunnuntai-aamuna. And of all subjects I was scheduled to speak on. Ja kaikki aiheet, joista olin suunnitellut puhuvani. Was the holiness of the anointing. Oli voitelun pyhyys. Right in the middle of my message. Kesken sanomaani. God interrupted me. Jumala keskeytti minut. And I'm still preaching, but he and I are having a heart-to-heart talk while I'm talking. Ja minä yhä saarnaan, mutta Jumala minulla oli tämmöinen sydämeltä sydämelle käyvä keskustelu siinä. And he says, ja hän sanoo, I want you to tell the people about your Scrabble game. Minä haluan, että sinä kerrot ihmisille siitä Scrabble-pelistä. I want you to tell the people about your Scrabble game. Haluan, että sinä kerrot ihmisille siitä Scrabble-pelistä. I said, God, I can't do that. Minä sanoin, että Jumala, en minä voi tehdä sitä. If I do that, my secretary will kill me. Jos minä teen sen, minun sihteerini tappaa minut. She has a very big Bible. Hänellä on suuri Raamattu. And she'll probably beat me with it. Ja hän hakkaa minut sillä. He said, I want you to tell the people about your Scrabble game. Hän sanoi, että haluan, että kerrot ihmisille siitä Scrabble-pelistä. So I went as far to the other side of the church from my secretary as I could. Niin menin kirkon toiseen päähän niin kauas sihteeristäni kuin vain pystyin. Because I thought for sure she's going to throw the Bible at me. Koska en ollut varma, että vaikka hän heittäisi Raamatun minua päin. And I told the people the story. Ja kerroin ihmisille sen kertomuksen. She was standing up in her chair with her Bible going like this. Hän oli tuolissaan ja Raamattu heilui tällä tavalla. And I repented and I asked her forgiveness. Ja minä tein parannusta ja pyysin anteeksi antoa. But you know, it was interesting that morning. Se mikä oli mielenkiintoista sinä aamuna. Because there was a young woman that was in the church service. Oli nuori nainen, joka oli mukana siinä kokouksessa. Who is a practicing homosexual. Joka on homoseksuaali. And when she heard the message. Kun hän kuuli sen sanoman. And she realized that a little letter like that. Ja hän tajusi, että tuommoinen pieni kirjain could block relationship with God. Voi tukkia suhteen Jumalan kanssa. The conviction of God came on her and she asked forgiveness and repentance and was delivered. Hänelle tuli synnin tunto, hän pyysi anteeksi ja hän vapautui. There were several marriages that were right at the verge of divorce. Oli useita avioliittoja, jotka olivat avioeron partaalla. And all of the marriages got healed. Ja kaikki ne avioliitot paranivat. But you see, part of the subject of dealing with the fear of the Lord. Mutta osa tätä Herran pelkoasian käsittelyä. Is that it's not always the big things. On, että se ei ole aina ne suuret asiat. It's the little things that block the relationship. Vaan pienet asiat, jotka tukkivat sen suhteen. And we need to start training ourselves. Ja meidän tulee alkaa niinku harjoittaa itseämme. To restrain behaviors that can break God's heart. Ja pidättäytyä käytöksessämme asioista, jotka voivat murtaa Jumalan sydämen. Even in the movement of the spirit. Särkeä Jumalan sydämen, myöskin hengen liikkuessa. In an institute that we had a couple years ago. Instituutissa meillä oli muutama vuosi sitten. We were having a worship time. Ylistys, palvontahetki. Everybody was speaking and singing in tongues. Kaikki lauloivat ja puhuivat kielillä. When a young woman from Singapore, one of the students. Kun yksi nainen Singaporesta, yksi meidän opiskelijoita. She gave a tongue with an interpretation that pierced the air. Hän sai kielen ja selityksen, joka halkaisi, lävisti sen ilman. And the interpretation of that tongue was an answer to a question that I had before God. Ja se niin kuin selitys siihen kieleen oli kysymys, vastaus kysymykseen, jota minä olin kysynyt Jumalalta. And I was so excited to hear the answer.
Ja olin tosi innoissani kuullessani sen vastauksen. Well, everybody else got excited with me. Kaikki muutkin innostuivat minun kanssani. But they started shouting and clapping very loudly. Mutta he alkoivat huutaa ja taputtaa hyvin äänekkäästi. And the anointing went and lifted. Ja voitelu poistui. My husband was working up in the kitchen. Mieheni oli töissä siellä ylhäällä keittiössä. And he heard the part of that interpretation word. Ja hän kuuli osan tästä tulkitusta sanasta. But he couldn't hear anything after everybody started clapping and shouting. Mutta hän ei kuullut sitten mitään, kun alkoi se taputus ja huuto. Because the anointing lifted. Koska se voitelu vedettiin pois. We never got all of what God wanted to say. Emme koskaan saaneet kaikkea sitä, mitä Jumala halusi sanoa. Because there was no fear of God in the people, they just got emotional. Koska ei ollut Herran pelkoa, vaan heidän niin kuin tunteensa innostuivat. Just a little thing like clapping. Tuommoinen pieni asia, niin kuin taputtaminen. You see, it's learning to get our behaviors in line with what develops the relationship. Meidän tulee saada käytöksemme yhteen linjaan sen kanssa, mikä kehittää suhdettamme. And that may mean to restrain behaviors. Se voi tarkoittaa pidättäytyä käytöksessään. That may mean to deal with right attitudes. Taikka että käsittelet asioita oikeasta asenteesta käsin. I was speaking in a church, probably 10 years ago. Olin puhumassa seurakunnassa noin ehkä 10 vuotta sitten. And it was one of very rare times that I was prophesying over people. Ja se oli yksi niistä harvoista hetkistä, kun minä profeetoin ihmisille. When I prophesy over people, I wait for people to have responsibilities. Kun minä profeetoin ihmisille, niin oletan, että ihmisillä on vastuu. So they can manage what's given, or else they'll get disappointed. Että he selviävät siitä, mitä he saavat, muuten he pettyvät. And so I was going from person to person as God led me. Niin menin ihmisen luo sen mukaan, kuin Jumala johti minua. And I started to prophesy to this woman. Ja aloin profetoida eräälle naisille. God had a very specific word for her. Jumala oli hyvin erityinen ja tarkka sana hänelle. And I started giving the prophetic word. Ja aloin antaa sitä profetallista sanaa hänelle. And she started yelling at me. Hän alkoi huutaa minulle. Shut up! I don't want to hear this. Turpa kiinni, en halua kuulla. Don't talk to me. Get away from me. Älä puhu minulle, mene pois. Now, if you've got that going on in a church meeting, that's not real healthy. Jos tuommoista tapahtuu seurakunnassa, ei ole oikein tervettä. Everybody just froze. Kaikki vain niin kuin jähmettyivät. And I stopped. Ja minä pysähdyin. And I said, God, what ja sanoin, do you want me to? Jumala, mitä haluat minun tekevän? He said, say it again. Hän sanoi, sano se uudestaan. Said the Spirit of the Lord would say to you. Ja sanoin, että Herran henki sanoo sinulle. And I started to give the word. Ja aloin antaa sitä sanaa. She said, I told you, shut up, I minä don't sanoin, want to hear että you. Suu kiinni, minä en halua kuulla. Get away from me. Ala mennä pois siitä. So I stopped. Minä lopetin. And I said, God, ja sanoin, Jumala, what do you want me to do? Mitä haluat minun tekevän? He said, say it again. Hän sanoi, sano se uudestaan. How many of you would like to be me right then? Kuinka minä olisi halunnut olla minun housuissani sillä hetkellä? So I said, the Spirit of the Lord would say to you. Ja minä sanoin, että Herran henki sanoo sinulle. Started it again. Ja aloitin uudestaan. She said, get away from me. Ja hän sanoi, mene pois luotani. I don't want to hear what you have to say. Minä en halua kuulla, mitä sinulla on sanottu. Be quiet. Ole hiljaa. So I stopped. Lopetin. And the Lord spoke to me. Ja Herra puhui minulle. Leave her alone. Anna hänen olla. She will be dead in a year. Hän kuolee. Will be dead. She will be dead in a year. Hän kuolee vuoden sisällä. I turned around and finished the ministry for the rest of the group. Käännyin ympäri ja jatkoin palvelustyötäni niin sitten loppuun. A year later. Vuotta myöhemmin. I was back in that area, totally had forgotten about the situation. Unohdin koko tämän jutun ja menin takaisin sinne samalle alueelle. I was speaking to a women's meeting. Puhuin naisten kokouksessa. They had a prayer line. Heillä oli rukousjono. And a woman was standing there for prayer. Ja eräs nainen seisoi siellä pyytämässä rukousta. She said, I'd like you to pray for my mother. Ja sanoi, että haluaisin, että rukoilette äitini puolesta. I said, well, tell me the situation. No kerro siitä tilanteesta. She said, well, the doctors say she has only 2 or 3 days to live. No, lääkärit sanovat, että hän on vain 2-3 päivää elinaikaa. She says, you might remember her. Ja hän sanoi, että saatat ehkä muistaa hänet. You tried to prophesy to her last year. Sinä yritit profetoida hänelle viime vuonna. And she yelled at you and told you to leave her alone. Ja sinne hän huusi sinulle päin naamaa ja käski sinun lähteä pois. And she said, our whole family heard the first part of the word you gave her.
Ja hän sanoi, että koko perheemme kuuli sen ensimmäisen osan sitä sanomaa, minkä ehdit antaa hänelle. And they said we all knew it was right. Ja kaikki tiesimme, että se on oikein. But she wouldn't listen. Mutta hän ei halunnut kuunnella. So will you pray for her healing? Voisitko rukoilla hänen parantumistaan? It's a tough place to be. Se oli kova paikka minulle. All I could pray for was for the mercy of God to be extended. Ainoa mitä pystyin rukoilemaan oli, että Jumalan laupeus niin kuin laajenisi, armo laajenisi. That's an extreme example of the fear of the Lord. Se on äärimmäinen esimerkki Herran pelosta. But you know, folks, we may be getting back to those times. Mutta meidän täytyy palata sellaisiin aikoihin. Ananias and Sapphira situation may be coming back to the church. Ananiaksen ja Safiran tilanteet voivat palata seurakuntiin. Jolloin he valehtelivat pyhälle hengelle. Ja sellainen liikehdintä tuli ihmisissä. There was a fear of God on the people. Että oli todellinen Jumalan pelko. But Ananias and Sapphira lied to God. Kun Ananias ja Safira valehtelivat Jumalalle. They died. He kuolivat. Now those are extremes. Ne ovat ääriesimerkkejä. Thank goodness when I stole that letter I didn't die. Kiitos Jumalalle, että en kuollut siksi, kun varastin sen kirjaimen. Because his mercy is part of his character. Koska hänen armonsa, laupeutensa on osa hänen luontoaan. But there is a cry of the heart of God saying, will they have a heart in them? Mutta Jumalan sydän huutaa, että onko heissä sellainen sydän? Will they have a heart in them to fear me? Onko heissä sydän, joka pelkää minua? Aaron and Miriam were the brother and sister of Moses. Aaron ja Miriam olivat Mooseksen sisar ja veli. And one day they got upset. Ja eräänä päivänä he hermostuivat. Because Moses had married an Ethiopian woman. Koska Mooses oli mennyt naimisiin etiopialaisen naisen kanssa. So they started talking. Niin he alkoivat puhua. Moses married an Ethiopian woman. Mooses meni etiopialaisen kanssa naimisiin. Well, God can talk to us. Jumala voi puhua meille. We know God talks to us. Me tiedämme, että Jumala puhuu meille. And so they started spreading slander about Moses. Ja he alkoivat levittää niin kuin juoruja Mooseksesta. And God heard it. Ja Jumala kuuli sen. So he tells Moses. Ja hän kertoo Moosekselle. Miriam. Miriam. Aaron. Aaron. Meet me at the tabernacle. Tavatkaa minut siellä ilmestysmajassa. So all three of them are standing in the door of the tabernacle. Ja ne kaikki kolme menevät sinne ilmestysmajan ovelle. Presence of God descends. Jumalan läsnäolo laskeutuu. And then this is what God said to Miriam and Aaron. Ja tämän Jumala sanoi Mirjamille ja Aaronille. How is it that you were not afraid to speak against my servant Moses? Kuinka ette pelänneet puhua palvelijani Moosesta vastaan? You see, one of the things that the fear of the Lord does. Eli yksi asioista, mitä Jumalan pelko saa aikaan. It causes you to guard how you speak about your brothers and sisters in Christ. Se vaikuttaa, että olet huolellinen, kuinka puhut veljistäsi ja siskoistasi Jeesuksessa. Because each of us have gifts. Koska kaikilla meillä on lahjoja. Value. Arvoa. Anointings. Voitelua, voiteluja. We have to learn that the fear of the Lord produces love. Meidän tulee pitää huoli, että Herran pelko tuottaa rakkautta. Love for God. Rakkautta Jumalaa kohtaan. And love for one another. Ja rakkautta toinen toisiamme kohtaan. Have you ever had somebody speak evil of you? Onko koskaan kukaan puhunut pahaa sinusta? Kuinka monesta on puhuttu pahaa? Have you had a Christian speak evil of you? Ja onko kristityt puhuneet pahaa sinusta? It's very painful. Se on tosi kivuliasta, tuskallista. One of the reasons we've got this problem in the church. Yksi syistä, miksi meillä on tämmöinen ongelma seurakunnassa. Is because there's an absence of the fear of the Lord. Koska puuttuu Herran pelko. But you know, when someone curses someone. Kun joku kiroaa jotakin. If you have the fear of the Lord in your life. Jos sinulla on Herran pelko elämässäsi. God will turn the curse around to become a blessing. Jumala kääntää sen kiroksen ympäri muuttumaan siunaukseksi. That's good. Se on hyvä. He'll turn those things around. Hän kääntää ne asiat ympäri. But the fear of the Lord must be in our life. Mutta Herran pelko tulee olla elämässämme. A conscious, willful honor. Tietoinen tahdosta riippuva kunnioittaminen. Awe. Tai. Or respect. Kunnioitus. Of the character and nature of God. Jumalan luonteen ja luonnon that kunnioitus. That causes you to restrain your behaviors. Joka aiheuttaa sinun pidättäytymisen käyttäytymisessä. To avoid harmful consequences.
välttääksesi vahingollisia seurauksia, that could damage spiritual intimacy, jotka voisivat vahingoittaa hengellistä läheisyyttä. And sometimes accompany with inward trembling. Ja joskus sitä seuraa sisäinen vapina. Now the presence of God moved in on us tonight. Jumalan läsnäolo tuli sisälle tänä iltana. We were focusing on his name. Keskityimme hänen nimeensä. And there were things that he wanted to do. Ja oli asioita, joita hän halusi meidän tekevän. Something happened during the worship that doesn't happen very often for me. Jotakin tapahtui palvonnan aikana, jota ei usein tapahdu minulle. We got to such a certain place in the anointing in the presence of God. Tulimme sellaiseen kohtaan voitelussa Jumalan läsnäolossa. That I saw into the heavenlies. Että näin taivaallisiin. And I saw the prince or the power, whatever it is, over this area. Ja näin prinssin tai sen, mikä se on ruhtinas tämän alueen yllä. Now most of the time I don't see those things. Useimmiten en näe sellaisia. But I did tonight. Mutta tänä iltana näin. And God just said, it's time, I'm kicking him out. Ja Jumala sanoi, että on aika, että minä potkaisen hänet ulos. And the Lord would not let me take authority over him. Ja Jumala ei anna minun ottaa auktoriteettia yli hänen. If you listen to how I prayed, jos kuulitte, miten rukoilin, I said, the Lord rebuke you. Sanoin, että Herra sinua nuhtelee. I didn't rebuke him. Minä en nuhdellut häntä. Because this thing was much bigger than what my authority is in this area. Koska se oli paljon korkeampi kuin mikä minun auktoriteettini on, se mikä tällä alueella. But Jesus can handle it. Mutta Jeesus voi käsitellä hänet. And then I saw a huge door opened. Ja sitten näin valtavan oven auenneen. When something like this happens, kun jotakin tällaista tapahtuu, there's a responsibility of the church. Seurakunnalla on vastuu. The people of God in an area. Jumalan kansalla sillä alueella. To begin to pray. Alkaa rukoilla. To begin to ask the Lord, is there anything in my life? Alkaa kysyä Herralta, onko jotakin elämässäni? That could damage that intimate relationship. Onko mitään, mikä vahingoittaa sitä läheistä suhdettamme? We need to ask God to raise up leaders who will demonstrate the fear of the Lord. Meidän tulee pyytää, että Jumala nostattaa johtajia, jotka oikein näyttävät, osoittavat Herran pelon meille. We need to ask the Lord for a revelation of his character in this area. Meidän tulee pyytää ilmestystä Jumalan luonteesta tälle alueelle. And we need to ask the Lord for visual demonstrations of his power. Ja näkyvää osoitusta Jumalan voimasta. Go to Romans chapter 3. Mennään Roomalaiskirjan 3. lukuun. And we're just about done here. Kohta olemme lopussa. You've been sitting a long time and I'm so just very, very pleased with your heart attitude. Olette istuneet pitkän ajan ja olen tyytyväinen teidän sydämenne asenteesta. This is really a precious evening. Tämä on ollut todella kallisarvoinen ilta. Romans chapter 3 verse 18. Roomalaiskirjan 3. luku jae 18. Ei ole Jumalan pelko heidän silmäinsä edessä. There's no fear of God before what? Ei ole Jumalan pelkoa minkä edessä? Their eyes. Heidän silmäinsä edessä. You see, the number one way that the fear of the Lord is taught. Eli numero yksi tapa, miten Herran pelko opitaan tai opetetaan, is by visual demonstrations of his power. On näkyvän osoituksen kautta, hänen voimansa näkyvän osoittamisen kautta. We have a generation that's been so extremely influenced by movies. Meillä on käsillä sukupolvi, joka on niin valtavan paljon saanut vaikutuksia elokuvien kautta. To where we have set things in front of our eyes that have twisted our heart. Niin, että olemme nähneet niin paljon asioita silmäimme edessä, jotka ovat vääristäneet meidän sydämemme. In fact, the more the number of movies on the occult and on science fiction, on niin paljon elokuvia, okkulttisia elokuvia, tämmöisiä science fiction elokuvia, the more people will begin to doubt whether God exists. Että mitä enemmän sellaisia on, niin sitä enemmän ihmisiä alkaa epäillä, että onko edes Jumala olemassa. Because they've seen so many visual influences. Koska he ovat niin paljon saaneet näköaistin kautta vaikutteita. That if something happens from God, että jos jotakin tapahtuu Jumalasta, they question if it's real because it might be space aliens. He asettavat sen kyseenalaiseksi, koska ne saattaa olla jotain avaruusolentoja vaikka. It's true. Se on totta. In fact, there are even Christians that have written books. On jopa kristittyjä, jotka ovat kirjoittaneet kirjoja. That say that when the church is caught up into the rapture to go to be with Jesus. Jossa sanotaan, että kun seurakunta temmataan pilviin vastaan Jeesusta. That there's Christians that have written books that it's actually going to be space aliens and UFOs that do that. Niin on kristityt, jotka kirjoittaa, että ne on jotain avaruusolentoja, jotka tulee meitä noutamaan. No, my Jesus is not a space alien. Ei, Jeesus, minun Jeesukseni ei ole mikään avaruusolento. Well,
There has to be a restoration of visual influence from God. Täytyy olla ennalleen asettaminen tällä niin kuin näköaistin kautta tuleville vaikutteille. Ja Jumala vaikuttaa sen. Where we recognize God working. Niin että tunnistamme, missä Jumala toimii. Not just in the big things, but in the little things. Ei vain isoissa, vaan myös pienissä asioissa. Because it develops the fear of the Lord. Koska se kehittää Herran pelkoa. What are you putting in front of your eyes? Mitä laitat silmiesi eteen? What are you looking at? Mitä katselet? Because it has influenced your conscience. Koska se vaikuttaa omatuntoosi. These are questions we have to ask ourselves. Meidän tulee kysyä näitä asioita itseltämme. Now I'm going to go back to the piano to close our time tonight. Nyt menen pianon ääreen takaisin, kun saattamaan päätökseen tämän yhteisen aikamme. But I'd like us to pray for those three things. Mutta toivon, että rukoilemme näitä kolmea asiaa. For God to raise up leadership. Että Jumala nostaa johtajia. Who fear the Lord. Jotka pelkäävät Herraa. For visual demonstrations of His power. Että he näkyvästi osoittavat hänen voimansa. And what was the third thing I said? I went blank here. Ja mikä se kolmas asia olikaan, mitä sanoin? Oh, and then praying for God to show us anything that's holding our hearts back from Him. Ja rukoilemme, että Jumala näyttää sitä, että mikä meidän sydämessämme on, joka estää suhdetta hänen kanssaan. To be as clean as we possibly can. Että olisimme niin puhtaita kuin vain kuinkin, suinkin voimme olla. Not out of legalism. Ei lakihenkisyydestä käsin. Because I want to please my daddy. Vaan koska haluan miellyttää isiäni. I want to walk with my father. Tahdon vaeltaa isäni kanssa. You know, you'll find that if you walk with the Lord. Huomaat, että jos vaelat Herran kanssa. When you have sin in your life, he doesn't condemn you. Kun sulla on syntiä elämässä, hän ei tuomitse sinua. He's not harsh with us. Hän ei ole karkea meidän kanssamme. He's very gentle. Hän on hyvin lempeä. He'll show you what it is. And because of the tone of his voice. Hän näyttää mikä se on ja hänen äänen sävynsä tähden. It's very hard to refuse him. On vaikea niinku vastustaa häntä. You want to get rid of that. Vaan haluat päästä eroon siitä. Because he's so good. Koska se on niin hyvä. Our worst enemy sometimes isn't Satan, sometimes it's ourselves. Pahin vihollisemme ei aina ole saatana, vaan me itse. We don't live. Koska me emme elä. According to the fear of the Lord. Herran pelon mukaisesti. All right, would you just bow before him? No niin, kumartakaamme päämme hänen edessään. Can we just cry his name out together, Jesus? Yes, Jesus. Sanoa hänen nimeään, Jeesus. Jesus. Just remember how it was in the earlier part of the service where his presence was there. Muistakaa millaista oli tämän kokouksen alkupuolella kun hänen läsnäolonsa oli tässä. Stir up your memory. Virkistäkää muistianne. Pyydän, että jokainen silmä sulkeutuu tässä huoneessa. Every head bowed. Jokainen pää kumartuu. Please honor and respect the presence of God in here. Kunnioittakaa Jumalan läsnäoloa täällä. Jesus.
Please just be focusing on who he is. Keskittykää siihen, kuka hän on. Jesus. Jesus. Father, that let there be no pride found in this room at this moment. Isä, älköön minkäänlaista ylpeyttä löytykö tästä huoneesta tällä hetkellä. But help us just to focus on you. Vaan suo meidän keskittyä vain sinuun. To honor what you are doing in our midst. Kunnioittaa sitä, mitä sinä teet keskellämme. Lord Jesus, show me my heart. Jeesus, näytä minulle minun sydämeni. Where the areas of my heart don't line up with your character. Ne alueet, jotka eivät ole yhdessä linjassa sinun luonteesi mukaisesti. Show me what you want to help me on. Näytä, mitä haluat minun tekevän, mitä käsittelevän. Show me what you want me to deal with. Näytä, mitä minun tulisi käsitellä. Please honor his presence. Kunnioittakaa hänen läsnäoloaan. Every eye closed, every head bowed. Jokainen silmä kiinni ja pää kumarrettuna. I'm asking you to do this just so you're not distracted. Sorry. So that you're not distracted. Niin, että mikään ei niinku häiritse keskittymistäsi. Now will you ask him? Ja kysy häneltä. Lord Jesus, show me what you want taken out of my life. Herra Jeesus, näytä, mitä haluat ottaa elämästäni pois. That's hindered my relationship with you. Joka on estänyt suhdettani sinun kanssasi. Is there any sin? Onko mitään? I want to know you. Minä haluan tuntea sinut. You don't condemn me. Sinä et tuomitse minua. You said, be holy as I am holy. Sinä sanoit, olkaa pyhät niin kuin minä olen pyhä. And I can do that. Ja minä voin tehdä sen. Because I'm made in your likeness. Koska minut on luotu sinun kaltaisuuteesi. All right, will you cry out to him? Kutsu häntä. You go ahead and just pray to him. Cry out to him. Rukoilkaa häntä, rukoilkaa tätä ja kutsukaa häntä. Jesus, we bow before you tonight and honor you. Herra Jeesus, kumarrumme sinun eteesi tänä iltana ja kunnioitamme sinua. I ask you for the Spirit of God to be poured out in this room. Pyydän, että Jumalan henki vuorotetaan tähän huoneeseen tänä iltana. To go deep into the conscience. Että se menee syvälle oman tuntoon. To move us toward repentance that is not just emotion. Liikuttaakseen ja vaikuttaakseen meissä syvemmin kuin pelkän tunteen tasolla. But to choose to hate the evil and turn from it. Vaan että me valitsemme vihata pahaa ja kääntyä pois siitä. Jesus. The hardness of our heart, our unbelief. Sydämemme kovuus ja epäusko. Lack of trust. Luottamuksen puute. God, help us to be grieved over these things. Jumala, auta, että murehdimme näitä asioita. Go deep within our heart, God. Mene syvälle sydämessämme, Jumala. There's no one like you, Jesus. Ei ole ketään niin kuin sinä, Jeesus. Jesus, there is no one like you. Jeesus, ei ole ketään niin kuin sinä. Jesus, there's no one like you. Jeesus, ei ole ketään niin kuin sinä. Because you've asked him, he will speak to you. Kun pyydätte, niin hän puhuu teille. But I want us to pray now. Mutta pyydän, että rukoilemme nyt. To ask God for visual manifestations of his power. Isältä näkyviä osoituksia hänen voimastaan. Lord God, we ask you for visual manifestations of your power in the area here. Herra Jumala, pyydämme sinulta näkyviä osoituksia voimastasi tällä alueella. As a church, will you just begin to cry out and ask God for that right now? Ja niin kuin Herran henki vaikuttaa, alkakaa pyytää sitä Jumalalta nyt. Ask him.
pyytäkää häneltä. Pastor Espel, could you and Pastor Pirjo, would you come and pray and ask the Lord for those visual manifestations? Pastori Esko ja Pirjo, tuletteko ja rukoiletteko näitä näkyviä osoituksia Jumalan voimasta? Me olemme tulleet sun eteesi. Sä oot puhunut meille pyhän hengen kautta. Sä oot puhunut meille asioita, jotka olivat sinun sydämellesi meitä varten. Ja nyt pyhä henki, me avaamme sydämemme. Tule ja kohtaa meitä. Kohtaa meidät, pyhä henki. Tule laskeudu meidän päällemme. Tule laskeudu tähän tilanteeseen. Tule Jumalan henki. Kosketa meidän sisäistä maailmaa. Kosketa meidän sisintä. Ja osoita sinä siellä, mitä meidän on laitettava pois. Kosketa meidän tunnemaailmaa, koko meidän sisintä olemusta. Tule pyhä henki. Ja anna kaiken sen tulla meissä ilmi, mikä estää läheistä suhdetta isään. Anna se tulla ilmi. Anna se tulla niin voimakkaana meidän sydämemme ajatusmaailmaamme, että me tiedämme, mitä meidän on tehtävä, jotta suhde isään tulisi niin läheiseksi, että se on sellainen kuluttavainen tuli, että meillä ei ole mitään siinä välissä, vaan me olemme yhtä isän kanssa. Tule pyhä henki. Tule ja laskeudu tähän. Ja ala polttaa nyt niitä asioita, mitkä ovat esteenä läheiselle suhteelle isään. Pyhä henki, me olemme nyt avoimia tässä. Tee mitä sinä tahdot. Tee mitä sinä tahdot. Tämä pelto on nyt avoin sille työlle, mitä sinä haluat tehdä. Herra. Herra, armahda meitä. Herra, armahda meitä. Herra, armahda meitä. Herra, anna meille anteeksi, Herra, epäuskoja. Anna meille anteeksi se sydämen kovuus, Herra, mikä on sulkenut sinut pois. Herra, anna se meille anteeksi, Herra. Puhdista meidät siitä. Herra, anna anteeksi kaikki sellainen itsekkyys, joka on sulkenut sinut pois. Herra, anna anteeksi se puhdista. Herra, armahda meitä. Herra, me rukoilemme
yhtä asiaa. Että sinä antaisit sellaisen voimasi ilmestymisen. Herra, että sen seurauksena kaikkien katseet kääntyvät sinua kohden. Ja kaikkien sydämet kääntyvät sinua kohden, Herra. Herra, että sinä yksin tulet koroitettua, Herra. Sinä yksin tulet ylistetyksi, Herra, meidän keskuudessamme. Herra, niin että se häpeä poistuu, mikä on ollut, Herra, tiellä. Että ei, Herra, mikään voi häpäistä sinun läsnäoloasi. Herra, vaan että sun kirkkautesi ilmestyy, Herra, niin että jokainen tietää, että se on sinun kirkkautesi. Herra, me pyydämme tällaista ilmestymistä, Herra. Me emme ansaitse sitä, mutta me pyydämme tällaista ilmestymistä. Sellaista sinun voimasi ilmestymistä, Herra, niin että sinun kirkkautesi tuo sinulle kaikkein suurimman kunnian. Tässä kaupungissa ja tässä paikassa ja tässä maassa, Herra. Herra, anna voimasi tulla ja ojenna kätesi. Isä, me pyydämme tätä, Herra. Isä, me pyydämme tätä tämän kansan takia, Isä Jeesuksen nimessä. Father, we give you thanksgiving for what you're going to do. Isä, kiitämme sinua siitä, mitä sinä tulet tekemään. We lift our hands to you and say thank you for what's coming. Nostamme kätemme sinun puoleesi ja sanomme kiitos siitä, mitä on just tulossa. Just like it's already done. Ikään kuin se jo olisi tehty. Father, thank you. Isä, kiitos sinulle. Thank you, Father. Kiitos, Isä. Father, thank you. Isä, kiitos sinulle. Thank you, Father. Kiitos, Isä. Thank you, Father. Kiitos, Isä. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä.